tästä esimerkkiä raja-arvon määrittämisestä. Ja ensimmäisenä meillä on tämmöinen, että raja-arvo x lähestyy nollaa lausekkeesta x kolmanteen miinus 2x jaettuna x. Eli tuommoinen pitäisi määrittää. Ja nyt jos yrittää vain sijoittaa osoittajaan nolla ja nimittäjään nolla, niin Osoittajaan tulee potenssiin 3 eli 0, miinus 2 kertaa 0, eli osoittajan arvoksi tulisi 0. Ja nimittäin arvoksi tulisi myöskin nolla, eli tästä tulisi 0 nolla jaettuna nollalla. Ja se on vähän ongelma sikäli, että nimittäjä ei saa olla nolla. No kuitenkin meillä on sikäli hyvä tilanne, että jos tulee tämmöinen nolla jaettuna nollalla muoto, niin silloin se tarkoittaa käytännössä sitä, että osoitteesta ja nimittäjästä saadaan supistettu joku yhteinen tekijä pois. Ja nyt jos otetaan osoitteessa yhteinen tekijä x esille, eli lim x lähestyy nollaa ja kirjoittaa osoitteen näin, että x kertaa x toiseen miinus 2. Sieltä voi ottaa x yhteiseksi tekijäksi osoitteessa. Niin nyt jos supistetaan tuolta x pois, niin meillä jää jäljelle, että raja-arvo eli limes, x lähestyy nollaa lausekkeesta, ja sitten tuolla kun supistetaan, niin tuonne jää ykkönen, ja merkitään oranssilla, se näkyy ehkä paremmin, eli tuonne jää ykkönen, ja tuonnekin jää ykkönen, eli tässä tulee lopulta, että ne ykköset voi jättää kirjoittamatta sieltä, niin saa että x toiseen miinus kakkonen, ja siihen kun sijoitetaan sitten nolla, eli lasketaan raja-arvo tuossa lausekkeessa, niin saadaan lopulta Arvo miinus 2. Ja kuvaajassa tuo alkuperäinen lauseke, jota tarkasteltiin, näyttää lähes samalta kuin tuo x 2 kakkonen parabeli. Eli x2-2 on semmoinen parabeli, joka leikkaa y-akselin korkeudella miinus 2. Se on tuosta vakiotermistä suoraa. Ja ainoa ero tämän lausekkeen ja Tuon alkuperäisen lausekkeen välillä on se, että tuo alkuperäinen lauseke ei ole määritelty silloin, kun x on nolla. Eli siinä on tämmöinen reikä tuossa kohtaa, mutta muuten täsmälleen sama kuvaaja. Eli kuvasta nähdään, että kun x lähestyy nollaa vasemmalta, niin y-arvo lähestyy miinus kakkosta. Ja jos x lähestyy nollaa oikealta, niin y-arvo lähestyy silloinkin miinus kakkosta, eli toispuoliset raja-arvot olemassa ja ne on yhtä suuret, ja näin olen raja-arvo olemassa, ja se raja suuruus oli tässä tapauksessa miinus kakkonen. Eli vilkaista sitten B-kohta. Eli raja-arvo, kun x lähestyy miinus kolmosta, lausekkeesta 3x plus 9, jaettuna x toiseen miinus 9. Jos osoittajan sijoittaa miinus kolmonen, niin sinne tulee nolla arvoksi. Jos nimittäjän sijoittaa miinus kolmonen, niin sinnekin tulee nolla. Eli tämä on muotoa nolla jaettuna nollalla. No, se on sinänsä ongelma, koska nimittäin ei saa olla nolla, mutta se on siinä mielessä hyvä tilanne, että tuommoinen nolla jaettuna nollalla muoto saadaan sievennettyä niin, että sieltä saadaan joku yhteinen tekijä jaettua pois. Ja kirjoitellaan tuo pikkasen eri muotoon sillä tavalla, että osoitteessa otetaan yhteinen tekijä kolmonen näkyviin, ja nimittäessä hyödynnetään muistikaavoja, eli x toiseen miinus kolme toiseen, eli meillä on a toiseen miinus b toiseen, on a plus b kertaa a miinus b. Eli tuota kaavaa hyödyntää aikaisemmin opittu asia, ja saadaan, että x plus kolme ja x miinus kolme. Eli tuo ysi voitin kirjoittaa muodossa kolme potenssiin kaksi eli se on tuo B-potenssiin kakkona. Ja nyt meillä on sitten osoitteessa tekijät kolmonen ja x plus kolme, ja nimitteessä x plus kolmonen ja x miinus kolmonen. Ja sieltä voidaan supistaa x plus kolmoset pois osoitteesta ja nimittäjästä, ja sinne ykköset kertoimiksi tavallaan, ja näin ollen saadaan, että x lähestyy miinus kolmosta lausekkeesta, 3 jaettuna x miinus kolmella. Ja siihen voi jää nyt sijoittaa x paikalle arvo miinus kolme, jolloin saa että kolme jaettuna miinus kuuella, eli miinus puoli. Eli tuommoinen arvo saatiin b-kohdassa. Ja tuosta kun vilkaistaan sitten kuvaajaa, eli tuon alkuperäisen lausekkeen kuvaaja on tuossa noin alhaalla merkittynä tai piirrettynä. Eli se on muuten sama kuin tuon kolme jaettuna x-3 kuvaaja, paitsi että siinä on reikä tuossa miinus kolmosen kohdalla, koska miinus kolmonen oli nimittäin nolla kohta tuolle lausekkeelle, niin siihen jää reikä. Ja se oli tuo juurikin se kohta, missä me sitä raja-arvoa määritettiin, eli miinus kolmosessa tuo funktion korkeusarvo on miinus puoli, tai siis se lähestyy miinus puolikasta. Eli sitä se raja-arvo tarkoittaa. Vasemmalta kun tullaan, niin lähestytään korkeusarvoa miinus puoli. Ja oikealta kun tullaan, niin lähestytään korkeusarvoa miinus puoli. Vaikka se funktio ei varsinaisesti ole määritelty siinä rajapisteessä, eli juurikin tuossa miinus kolmosessa. No sitten kun on sievennetty tuota lauseketta, niin sinne edelleen jäi tuommoinen nimittäjä lauseke, joka sisälsi x:ää ja sen nimittäjän nollakohtana on arvo 3, ja se nähdään tässä, eli x on 3 kohdassa on tuommoinen asymptootti, eli se funktio lähestyy, menee äärettömän paljon alaspäin tuolla, ja sitten toisella puolella äärettömän paljon ylöspäin, ja lähestyy, lähestyy, lähestyy tuota arvoa, tai siis lähestyy tuota asymptoottia, tuonne ylöspäin mentäessä ja alaspäin mentäessä, mutta ei koskaan saavuta sitä. Eli kun tullaan vasemmalta puolta kohti kolmosta, niin funktion korkeusarvo lähestyy miinus ääretöntä, ja kun tullaan oikealta puolta kohti x arvoa kolme, niin funktion arvo lähestyy positiivista ääretöntä tuonne ylöspäin. Ne näet paremmin, jos piirrät itse tuon kuvaajan. Nyt mä leikkasin sitä kuvaajasta vaan alareunasta ja yläreunasta palat pois, että se mahtuu tuohon käytettävissä olevaan tilaan paremmin. Ja päättää tämä video tähän.